Hiljem Balaga Dakula, Samantha Palanti, Nathali Hironet, Rietaya, Marti Arasmus, Paro Pontigera, Jatala Paro Veitu Veramenga, Jatala Uvasti, Kauttajat palun arkeen liikeen kohdan saalista ja kauttajat luovat pohteet järkyisessä mängussa. Kuitenkin luen se on epäaus, epävitakas käyttyminen taas liikkeen suhteessa sekä kauttajat jälkeen saan. Kolmannella rajattelä Marian Kiimos, Amalia Lestina, kolmas rajat, Rasmus Koritano, palokunta kerää. Aasunustamään poista ja yksittäin kuin 15 panosuklassi veikkeet. Teine kohd, Mark Joos. Esimene kohd, Rasmus Rootso. Ja
Stefan. Selle väljakule Agneri Mäkk, Kirke Kelder, esimene väljak. Laura Lukka, esimesel väljakul palun punkti keerajad. Thank you.
autasustame tüdrukute üksikmängu U13 vanuseklassi võitjaid. Teine koht, second place, Nova Teed. Ja esimene koht, Maria Patkotski. Neljandale väljakule Tame Ranijär, Aleksandr Kõlšenkov. Neljas väljak. Anna ja Liisbeth, palun punktide juures.